No, onko ehdotuksia, eikö? Mitä nämä on? Jaa. Mitä tämä nyt on? Kuinka minä olen ainoa, joka on ihan väritön? Yritätkö olla joku primadonna vai? Katsohan tuota mustaa jalkaa. Se osaa potkaista, jos käsität mitä tarkoitan. Kai. Minä tartun heti toimeen. Ollaan kavereita taas, joko? No, selvä on. Siitä vaan, sano Sibelius ja sävelsi. Nyt sinä olet paljon komeampi. Ruvetaanpas töihin niin, että kirjoittaja saa pitää paikkaansa. Kertokaa joku tarina. Kyllähän tuntee kaikenlaisia kertomuksia. Aloita sinä. Minä mietin. Miten se olisi Alibaba ja murtunut peukalo? Se nyt ei ole tarina eikä mikään. Ei käy. No, ei kai sitten. Minä keksin kertomus Lumikista. Tiedättehän te sen, Lumik ja prinssi ja 7 kääpiötä. No niin, kyllä. Siinä oli se myrkkyomena, jonka paha noita vei Lumikille. Kappas palauden. Ei! No. Ei käy. No, mitä mieltä muut ovat? Ei se käy. Surkea juttu. Tämä on liikaa. Aivoni kiehuva, tarvitsen vähän tuuletusta, että voin ajatella pääkylmänä ja keksiä jotain. Hei, miten olisi Tuhkimo ja prinssi, hei, muistatteko? Ei käy. Sen pitää olla erilainen tarina. Siinä se juju on. Joku muu saa sitten keksiä. Jollei kynä keksi, kysytäänkö kumilta? Jipi! Minun vuoroni nyt. No niin, klank. Niin, minun vuoroni on nyt, kuten sanoin, ja nyt 4, 3 ja 2 ja 1. Miten sais tarinan keksityksi? Jos minä tässä rustaankin runon ja siihen tarinan ainekset punon. Naurua, itkua, jännityksen hetkiä, seikkailuja ja salaisia retkiä. 4 ja 3 ja 2 ja 1. Saisko niistä tarinan keksityksi? Plaa! Mitä tämä on? Ups! Oi. Nyt se päästi tanssivat värit irti. On kyllä minun vuoroni. Huu pois alta. Hops vaan. Jokainen kunnon juttu alkaa alkulauseella. Kysymys on siis, mikä on alkulause? Ensimmäisenä kysymysmerkki. Mahdottoman itsepintainen. Mitä? Ei tästä tule ollenkaan sellainen tarina, jonka minä halusin kertoa. Päästä irti! Päästä irti! Apua! Jos olet noin vaatelias ja itsepäinen, minä en tiedä, miten tässä käy. Arvasin, että jotain tällaista tästä tulee. Rettelöitsijöistä on aina harmia. Pidä hyvänäsi!
Ehkä kannattaisi miettiä myös aikuisten satuja, eikä vain lasten vai mitä? Kas niin? Toivottavasti tämä on parempi juttu. Ensiksi tarvitaan taikaovi, noin. Hyvät naiset ja herrat, esittelen teille kunnianarvoisan ja suositun henkilön, tarinan sankarin, Harlekiinin. Jaha, kohta nähdään. Ja ainutlaatuisen Pisteliinin. Oh. Hän on saanut nimensä siitä, että pistelee ihmisiä odottamattomiin paikkoihin. Saako olla tulta? Onhan se kiinnostavaa, mutta tyhmää. Keksi itse parempaa. Miksei pyydetä paikalle velhoa, professori Baldonia? Ja seuraavana professori Baldoni. Oh. Hei, sinä siinä piirrä minulle takka. Ja suuri. Niin suuri, että siihen sopii suuri pata. Ja oikein tulisia hiiliä. Ja sen pitää olla liuskekivitakka. Hieno takka todellakin. Salamaa. Muuttukoon se todelliseksi ja hiillas hehkukoon. Ja nyt pata. Näin maailmankaikkeuden pimeät voimat yhdessä tanssivan tähten valon kanssa tekevät työtään suuren velhon Baldonin käskystä. Tanssiva tähti tuokoon minulle elävän ruuhun veden kantamista varten ja taikasalamani saakoon sen moninkertaistumaan. Ja nyt tuokaa vettä ja täyttäkää papa ääriä myöten. Nopeammin, nopeammin minä käsken. Pata tulelle, ruukut parannuo ja siellä kohdatkoon ne toisensa ja taika alkakoon. Ja nyt sekaan linnunradan tomua ja siinä tähtipöydeuva, ripausperhosen maitoa, terästettynä leppäkertun kymmenillä, seos lisätään hämmentäen kiehuvaan veteen. Ja nyt minä jatkan. Ja no niin, ja. Tiirteli panneli toks, hiililei maivan voks, kentolle yks, pyssypani voks. Ampui kiskalta hännän veks. Se kaipaa lisää vettä. No niin, no nyt ja nyt sitten, no niin. Kikakone. Kissa kuuhun kävelee. Hiiri meni merille, muttei päässyt perille. Voiti huus ja veisas viis. Mitäs tämä merkitsee? Au, aijoo! Apua! Mitä oikein tapahtui? Näin siinä käy, kun ei raaski pestata ammattimiehiä asialle. No, täytyy suunnitella uudestaan ja paremmin. Pip, pip, pip. Moi, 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 moi. Petti professorin taika, nyt on uuden jutun aika. Mielenkiintoinen mies. Hyvä, ettei räjäyttänyt meitä kohti mielenkiintoista tulevaisuutta. Käsikirjoittaja olisi pelastanut meidät. Jospa kuitenkin pyydettäisiin taikuri Baldoni takaisin. Uusi yritys. Taikoa meidät taivaan tuli vai? Kuule kaveri, keksi jotain parempaa. Kohtaan me jäämme ilman työtä joka tapauksessa. Taidat olla oikeassa. Mutta jos tahdot taikurin temppujaan tekemään, minä en tule mukaan koko tarinaan. Velho Baldoni kutsuu kynien maa. Pieni tanssiva tähti sinut herättää saa. Mistä on kysymys? Minunko tässä pitää kaikki tehdä? No, olkoon menneeksi. Metalli ja puuhun yhteen käy. Mitä siitä syntyy, ei vielä näy. Aarrekkonien vai romua? Nyt tarvitaan taikasomua. Nyt on aika ihmeiden liitän osat yhteen. Käsistäni vauhdin saahan pikkujuna satumaahan. Juna lähtee! Kaikki kyytiin! Tästä tulee hauskaa!
sieltä löytyy, sitä en tiedä, mutta ei sinne pitkä matka voi olla. Minäpä ajelen tätä avaraa taivaan kantta pitkin ja poikin, ja se on hauskaa matkantekoa. Kuka se tuo on? Katsotaan lähempää. Päivää. Anteeksi, että häiritsen, kaunis rouva. Onpa hän kaunis ja niin iso. Katsokaa, vauva, joka syntyy pian. Hei, pikkujuna, tule sitten leikkimään kanssani, kun olen syntynyt. Mukava vesseli. Moi moi, moi moi, moi moi, moi moi, moi moi, moi. Hei hei! Mitähän seuraavaksi tulee? Lentävä laatikko, joka aukeaa itsestään. Ei näy mitään, mistä saisi tarinaan aineksia. Tuo pikkujuna ei näe kunnolla. Tässä tarvitaan aurinko. Auringon kirkkaiden säteiden opastamana pikkujuna tuksutti onnellisena eteenpäin avaruudessa ja etsi ihmeellistä satujen maata. Se näki matkallaan monenlaista. Se näki esimerkiksi, että maa on todella pallo ja varmuuden vuoksi se ajapuksutti moneen kertaan sen ympäri. Se ihastui maahan niin, ettei ollut huomatakaan, millainen sädehtivä outo esine oli sen lähettyvillä. Hei, se löytyi! Sehän on satukirjamaa! Niin, pikkujuna oli löytänyt satukirjamaan. Se oli niin innoissaan, että ajoi vain ympäri ja ympäri, kunnes lopulta sukelsi suoraan erään sadun sivuille. Se oli niin tohkeissaan löydettyään oikean paikan, että teki mutkia ja silmukoita silkasta ilosta. Se tuksutti ja puksutti ja huuteli kaikille linnuillekin, kunnes se lopulta muisti, miksi oli tullut. Sen hän piti löytää sopiva tarina kirjoittajaystävälleen. No, totta kai. Se keksi ajaa maaseudulle erään kylän laidalle pieneen sirkukseen. Siellä iti tarinan siemen. Okei, hei, pakataanpas tämä sirkus sitten lähtövalmiiksi. Missä kaikki ovat? Hei, ai, miksei kukaan auta ja tartu toimeen? No niin, teltta kasaan ja tavarat vaunuihin. Minä haluan lähteä täältä ennen kuin ilta hämärtää. Pako, missä se orpopoika on? No viimeksi näin hänet nukkuvassa kopassa viimeisestä vaunussa. No, hyvä on liikettä. Ei tuhlata päivänvaloa. Teltat laskostettiin kokoon ja tavarat kannettiin autoihin ja sirkus valmistautui lähtemään seuraavaan pikkukaupunkiin ja tuomaan huvia taas uusille ihmisille. Mutta kun vaunut vierivät työläästi pitkin kuoppaista maantietä, viimeisestä autosta tipahtikin osa lastia. Hei, odota! Hei, minkäs päällä sinä iso ketjus luulet istuvasi? Vau, leijona! Hei, iso perhonen, vatsani huutaa ruokaa. Onko sinulla mitään syötävää? Seuraa minua. Tuolla asuu kaniperhe, jolla on paljon ruokaa. Luulisi, että sieltä liikenee sinullekin. Sanot vain rouva Kannille, että olet minun ystäväni. Pikkuleijona ei tietenkään halunnut vaikuttaa tunkeilevalta ja ahneelta ja niinpä se päätti esiintyä kuin muina miehinä. Se oli niin muina miehinä, että pysähtyi rupattelemaan matkalla tapaamansa kanaemon kanssa. Apua, leijona! Kunnes lopulta... Jaha, sinä olet varmasti hirveän nälkäinen.
Haluaisitko jäädä meille asumaan? Ensin sinun pitää oppia kasvissyöjäksi. Ja sitten sinulle pitää keksiä nimi. Minä tiedän. Kun sinä kerran olet leijona, me voisimme sanoa sinua Leoksi. Leo! Hurraa! Niin, herttaiset kanit päättivät ottaa Leon perheenjäseneksi sillä ehdolla, että hänestä tulisi kasvissyöjä. Leo suostui, sillä hän oli niin nälkäinen, että oli valmis syömään kaikkea, mitä tarjottiin. Mutta sillä välin aivan lähellä. Tätä lukee oikein mielipiteen kertomus kanien suusta. Tällaiseen kirjallisuuteen voi todella pureutua. Tämä osa on mainio. Hiilotettua kania, kaninkoipia, savukania, liekitettyjä kaninkoruja, walesilaista kania. Ei ihmeitä, tämä on myyntilistan ykkösenä. Tämän kirjoittajalla on erehtymätön maku ja luja ote aiheestaan. Susi, joka on alansa asiantuntija, täytyy sanoa, voi melkein haistaa rasvaisen kaninkoivun rikkaan aromin leivantuudessa. Olisiko tuo porkkanakeittoa, siis jäniksiä? Onko nyt juhlapäivä? Kanin paisti täältä tullaan. Keittoa! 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 Nyt se tulee. Sinulle, sinulle, sinulle. Ja minulle. Leo, hyi, millaiset pöytätavat. Kuunnelkaapa nyt. Tämä on porkkana. Kaikki kanit rakastavat porkkanoita. Ne ovat ravitsevia ja vitamiinirikkaita. Ensin opetellaan jyrsimään porkkanaa oikein, sillä se sulaa vatsassa hitaasti. Se hienonnetaan pienillä nopeilla puraisuilla. No niin, lapset, näyttäkää miten jyrsitte. Hyvä on, Leo. Näytähän sinä nyt, miten sinä osaat jyrsiä. Se piti jyrsiä, ei hotkaista. Miten mukaan leijona voi jyrsiä? Leijonat syövät lihaa. Ei hän opi syömään lihaa kanien tavalla. Kylläpäs minä olen kani, katsokaa nyt. Voi, pikkukaniini, söit oikein sievästi, mutta on tämä ehkä liikaa vaadittu sinulta. Olet leijona ja sinun pitää elää leijonan tavoin. Pitääkö minun lähteä pois? Pitää, lapseni, ja mene pian. Tämä on minulle niin vaikeaa. Onnea matkaan. Mitä? Ihan kuin susi olisi nauranut jossain. Lapset piiloon äkkiä! Apua, susi! Oh. Ei, mene pois! Oi, apua! Häh? Älä syö minua, olen liian sitkeä. Kuka sinä olet? Leo minä olen. Kas, leijona. Mitäs sinä kanien kanssa asut? Leo, älä anna hänen komennella itseäsi. Karjaise! Ai jaa. Oliko tuo olevinaan karjaisu? Minähän säikäydin vallan kauhiasti. Oli kiva tavata, Leo. Terve!
Poikani, sinä olet leijona, eläinten kuningas. Karju, karju. Minä näytän sille. Vai haluat sinä otella tosissasi? Ei, älä. Ja lisää saat, jos ikinä yrität tulla takaisin. Katsokaa mitä Leo teki. Puri hännän sudelta. Ja äiti tuo hänelle keittoa. Yllätys, Leo. Keitin lisää keittoa. Mikä nyt? Eikö enää maistukaan? Minun täytyy laittaa lisää oikein litrakaupalle. Kaikki pikkulinnut ja metsäneläimet nauroivat ja riemuitsivat, koska ne tiesivät nyt, että niin kauan kuin Leo olisi paikalla, ne olisivat turvassa sudelta. Ja Leo oli onnellinen, koska sai asua Otto-perheensä luona ja koska hän oli vihdoin oppinut pitämään porkkanakeitosta. Mitä taas suteen tulee, se oli hyvin onneton ja suri katkerasti tärkeän lisukkeensa menetystä. Peilin avulla se tuijotti peräpäätään ja valitti sillä, mitä on susi ilman pitkää pörröistä häntää. Iso paha susi, missä olet? Se on taas täällä. Nyt otti ohraleipä. Tahdon pois täältä piiloon jonnekin. Hei, herra susi, haluatko häntäsi takaisin? Anna se tänne ja mene pois. Pikkujunalla oli hauskaa ja se puksutti ympäriinsä vapaana kuin taivaan lintu. Se päättikin tehdä vielä kierroksen linnunradalla ennen kuin palaisi satukirjamaahan etsimään uutta tarinaa. Mutta tapahtui jotain merkillistä, kun juna meni menojaan, aika vaihtui toiseksi, eikä pikkujuna enää mitenkään voinut päästä takaisin samalle sivulle. Se vain mennä jyskytti, eikä tiennyt, että samaan aikaan kaniperhe jatkoi uudessa seikkailussa, ja juna soitti kelloaan tarmokkaasti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kun pikkujuna palasi, Kaniemolla oli kokonaan uusi perhe. Entiset pikkupuput olivat kasvaneet aikuisiksi ja muuttaneet muualle asumaan. Kaniemo paistoi paraikaa munkkirinkilöitä, joita oli tarkoitus viedä vanhalle isoäidille, joka oli sairaana. Äidin pikkuapulainen punanauha lähtisi niitä viemään. Ne ovat varmasti kypsiä. Hienoa. Taidan lähettää mukaan viinimarjahilloa. Ja vähän hunajaa, jos vain löydän täältä jonkun ahkeran pikkumehiläisen. Siinähän on yksi. Ehtisitkö tuoda minulle hunajaa? Mukava rouva. Ethän sinä voi kaikkea syödä itse. Hyvänen aika. Hyvä ihme, mistä sinä saat kaiken tarmosi? Varmaankin tuosta hunajasta. Noin. Siitähän tuli mukava tuliaiskori isoäidille. Hän kaipaa nyt virkistystä. Joko sinä menet? Että ne osaavat olla herkullisen näköisiä ja tuoksuisia. Porkkanakeitto jää kyllä toiseksi. Nyt ne pitää viedä isoäidille ihan lämpiminä.
Joudu, kultaseni. Täällä minä olen tulossa, äiti. Punanauha, saat viedä isoäidille tämän lämpimäiskorin, sillä hän on mökissään sairaana ja kaipaa jotain virkistystä. Ihan totta. Kyllä hän paranee, kun saa sinun munkkejasi. Lupaa, että menet suoraan isoäidin luo, etkä poikkea metsään, ettei minun tarvitse olla huolissani. Ei tarvitse, olen iso tyttö. Ole varovainen ja pysy poissa metsästä. Kyllä, kyllä, äiti. Ja äitikani katseli hellästi pikku punanauhan menoa. Aurinko paistoi ja linnut lauloivat ja pikku kanitytön mielestä maailma oli ihana paikka ja kaikkialla oli paljon kaunista nähtävää. Hän ajatteli kaikkea hyvää, mitä korissa oli ja miten isoäiti ilahtuisi. Sitten hän tuli tienhaaraan. Tuo polku vie metsään. Ja tuo vie kylän halki. Mitäs äiti sanoikaan? Oi, miten ihania kukkia tuolla kasvaa. Ihan niin kuin ne laulaisivat. Miten kaunista. Varmaan se tie. Poimin vain pienen kimpun isoäidille. Mihin ne katosivat? Mihin ne kauniit kukat menivät? Perhonen, tiedätkö sinä? Perhonen, älä karkaa. Hei, hei, odota, minä tulen mukaan. Älä jätä minua yksin, Perhonen, odota. Mitä se oli? Äiti kielsi menemästä metsään. Oi, äiti! Voi minua hupsua, mitä pelkään. Eihän metsässä ole muuta kuin puita. Tillin tallin tikka se tanssii paljain jaloin jäällä. Villasukat jalassa ja harmaja haame päällä. Lalalala, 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 lalalala. Taidankin saada vieraan. Olenko siistin näköinen? Liidiluli, jos se ruokaa on, otankin. Joo. Täällähän on ihania kukkia. Poimin isoäidille kimpun. Metsähän on kukkia tulvillaan. Yksi, 2, 3, 4. Hassu puu. Miksi teillä on nuo oksat päässänne, ei setä? Oksat, minullako? Se on sellainen leikki.
leikin puupäätä. Mutta kukas, pikkukani, sinä olet, kun ihan yksin kuljet metsässä. Olen pikku punanauha ja menossa isoäitiä katsomaan. Minähän tunnenkin isoäitisi. Me olemme vanhat ystävät. Tiedätkös mitä? Minä voisin itsekin piipahtaa häntä katsomassa. No, mutta hetkinen, olen tainnut unohtaa, missä se vanha söpöliini asuu. Niin, missä? Ihan samassa paikassa kuin ennenkin, Leon naapurissa. Mitä? Leon naapurissa? Leo leijonanko? No. Niin, äidin kasvattipojan. Leo on hurja. Kerran hän pelasti meidät ilkeän pahan suden kynsistä, joka olisi syönyt meidät kaikki. Mutta yhdellä puraisulla Leo katkaisi siltä hännän. Oletteko te kuullut siitä tapauksesta? Aivan hyvänen aika, miten se kello jo onkaan? Tässä alkaa tulla kiire. Minulla on tärkeä tapaaminen, täytyy lähteä. Terveisiä vain isoäidille. Hei vaan! Pikku punanauha jatkoi matkaansa kohti isoäidin mökkiä tietämättä, että hän oli juuri jutellut itse ison pahan suden kanssa. Sen saman suden, jolta Leo oli puraissut hännän. Eikä hän aavistanut, että susi harppoi oikopolkua pitkin isoäidin mökille päin juuri samaan aikaan. Herkullinen tuoksualla kaninhajua. On se. Siellä se istuu ruokahalua herättävä vanha turri. Ei muuta puutu kuin persiljan oksa. Niin, kuka siellä? Kuka siellä, minä kysyn? Minä vain. Kuka minä? Epäluuloinen vanha rotta. Nyt täytyy käyttää oveluutta. Pikku punanauha täällä. Kuinka sinun äänesi kuulostaa niin oudolta? Oletko vilustunut? Tule sisään, ovi on auki. Sillä välin pikku punanauha lähestyi mökkiä iloisin mielin, sillä eihän hän tiennyt, että ystävällinen vieras setä olikin iso paha susi. Kun punanauha tuli isoäidin mökille, kaikki näytti olevan hyvin. Aurinko paistoi, linnut lauloivat. Tyttönen katseli sievää mökkiä ja kuvitteli, miten he ihan kohta isoäidin kanssa nauttisivat munkkirinkilöitä ja hilloa. Pahaa aavistamatta hän hypähti ovelle ja koska hän oli hyvin kasvatettu pikkupupu, hän koputti ovelle. Tule sisään, ovi on auki, olen sairaana sängyssä. Mistä tiesit, että minä täältä tulen? Ystäväsi, jonka tapasit metsässä, kertoi, tule sisään. Miksi et tule lähemmäs tänne vuoteen viereen? Oletpa sinä vilustunut, kun äänesi on noin käheä. Äiti lähetti sinulle lämpimäisiä. Täällä on munkkirinkeleitä ja hilloa ja vielä iso purkki hunajaa, jota se ahkera mehiläinen keräsi ihan sinua varten. Kiitos, kultaseni. Pane ne tuonne pöydälle. Oi, miten kauhean pitkä sormi. Tämä korkea kuume on varmaankin saanut sormeni turpoamaan. Mutta isoäiti, kuume on saanut sinun korvasikin kasvamaan. Kaikkia sitä kuulee. Eihän toki kultaseni, kelläpä kanilla ei olisi pitkät korvat. Oletko nähnyt lyhytkorvaisia kaneja? Joo. Ja miksi sinulla on noin suuret silmätkin? Oho, minä meikkasin silmäni tänään siltä varalta, että joku tulisi käymään.
Täytyyhän sitä näyttää sievältä, vaikka sairaana onkin. Vanhempana sitten ymmärrät. Älä enää kysele, isoäiti alkaa väsyä jaarituksiisi. Oi, olinpa minä ajattelematon. Unohdin antaa sinun haistaa näitä kauniita kukkia, jotka poimin metsästä. Älä, ne kutittavat nenää, olen allerginen kukille, en voi sietää niitä. Ei suinkaan. Ei minun isoäitini ole allerginen kukille. Oh. Wow. Kyllä, jos hän sattuukin olemaan susia. Minulla onkin sopiva lääke tuollaisten isojen pahojen susien varalta. Otapa tästä lääkettä, niin vaivasi paranee. Muistutat enemmän käkeä kuin sutta. Oh. Isoäiti! Isoäiti, oletko siellä sisällä? Missä olet? Täällä minä olen, kultaseni, turvassa omassa lipastossani. Sinä selvisit oikein hyvin, kultaseni. Hei Susi, katsohan tätä. Jos vielä hiippailet täällä päin, niin saat tästä päähäsi. Tai sitten lähetän lapsenlapseni kimppuusi. Eiköhän tuo kaninpaistinihmo hellitä iäksi. Ehkä sinun on paras pitää varastossa aina lääkettä. Se näköjään parantaa liiallisen ruokahalun. Pikku Punanauha selvitti tuon tilanteen mestarillisesti. Pikku Juna puolestaan päätti tehdä vielä yhden kierroksen avaruudessa. Siitä oli kovin hauskaa käydä vierailulla linnunradalla ja sitten taas palata satukirjamaahan eri sivulle, eri lukuunkin. Se soitteli iloisesti kelloaan ja jatkoi kulkuaan. Isoja savupilviä tuprautellen se puksutti tähdistöjen välissä, kunnes tuli aika astua kirjaan ja etsiä uusi tarina. Pikkujuna ei tiennyt millainen seikkailu nyt olisi vastassa, mutta se ainakin oli selvää, että kanit joutuisivat jälleen mittelemään voimiaan nälkäisen suden kanssa. Äiti, tänään alkaa tapaturman torjuntaviikko ja minä vien julisteita metsään, joten tule myöhemmin, hei hei! Hyvä on. Sipi, hei odota vielä. Jos tapaat Matti Oravan, sano, että tarvitsen Saksan pähkinöitä. Selvä. Hei vaan. On niin paljon tekemistä. Aika ei tahdo millään riittää kaikkeen. Minun on paras pitää kiirettä. Nämä varoitustaulut pitää saada pystyyn pian niin, että kaikki muistavat varoa. Useimmat ovat tietysti huolellisia, mutta aina on niitä, joita pitää muistuttaa. Se iso paha susi esimerkiksi, hän ei välitä kenestäkään muusta kuin itsestään paitsi ruuaksi. Sietäisi lukea näitä varoituksia ja ottaa opikseen. Ahaa. Hei, minä voin varmaan auttaa Sipiä. Hei, Sipi, hei. Minä täällä Matti Orava, täällä ylhäällä oksalla. Tulen alas auttamaan sinua. Hei Matti, tule vain. Hei, äiti tarvitsisi Saksan pähkinöitä, kaikkein parhaita. Parhainta täällä on minun ruokahaluni. Kanimuhennos kyllä maistuisi tähän aikaan. Mutta jos aikoo valmistaa muhennosta, pitää ensin hankkia puita, että saa kunnon nuotion. Onpa huomaavaista siltä pikkupupulta, että se järjestää polttopuut valmiiksi niin, että pääsee hyvälle tulelle kiehumaan.
Mitäs tämä on? Mahalleni tekisi hyvää pehmeä pähkinätäyte. Sehän sopisi pulskaan oravapaistiinkin. No, mikä tahansa kelpaa nyt. Hetkinen. Tulitikut. Kohta roihua kun on nuotio. Kaskas viimeinen tikku. Nyt on paras onnistua. Nyt se syttyi jo. Ei kestä enää kauan. No! Mitä? Oletko seonnut päästäsi hupsuoravaa? Hei! Mitäs tämä nyt tarkoittaa, oravainen? Hei, älä! Se oli viimeinen tikku! Sammutit upean nuotioni eikä minulla ole tikkuja. Miksi senkin karviainen? Tapellako tahdot? No. Nyt minä kyllä teen sinusta lihapullan. Susta pelkäisi. Miksi kaikki varoitustaulut ovat hävinneet? Joku on ne ottanut, mutta miksi? Kuka sellaista tekisi? Joku, joka ei piittaa metsän hyvinvoinnista, susi tietenkin. Se on ainoa, joka on niin itsekäs ja häijy. Ja missä se Mattikin luuraa? Nokka unilla jossain tietysti. Täytyy puurtaa yksin. Apua, paloasema! Poliisi! Tulkaa edes joku! Voi minun käpälä raukkani! No älä siinä toljota, tee jotain. Jollet parempaa keksi, tuo ei auta.
Pidä kiirettä, orava. Mitä kuhnit? Minä tulen. Mitäs sinä tuolla kepillä teet? Mihin sitä tarvitaan? Hei, mihin menet? Tule takaisin. Kukaan ei välitä minusta. Sen siitä saa, kun on muille kiitti. Ai, sinä tulit, pikkuystäväni. Nopeasti nyt, minä olen ystäväsi ikuisesti. Oh, kiitos. Ai. Kiitos. Miten voin koskaan palkita ystävällisyytesi? Tai hetkinen, taisin keksiä jotain. Tule lähemmäs ystäväni, että saan ilmaista kiitollisuuteni. Ei taasko häntä parkani? Mikä hirviö käy toisen kipeän paikan kimppuun? Ilkiö, minä pistän sinut pannulle. Saat kiehua kermassa. Jauhan sinut. Totta tosiaan. Vanha kunnon aurinko. Loistavaa, miksen heti sitä keksinyt? Kuules, hukkanen, olet nero. Nyt on lounasaika käsillä. Tänään syödään muhennettua kanin niskaa, paahdettuja pähkinöitä kastikkeessa tai kanikinkkua viinikastikkeessa. Häntä riisin ja maalaiskastikkeen kerau. Sainpa sinut kiinni. Mitä sinä tällä kertaa yrität? Etkö vieläkään ole oppinut sivistyneen suden tavoille? Montako kertaa pitää sanoa, että metsässä ei sytytetä tulta? Olet sinäkin pöllö. En päästä sinua ennen kuin olet oppinut ulkoa metsänsuojelun periaatteet, vaikka pitäisi sinut puuhun sitoa kuin makkaran pötkö. Minut makkarapötköksi. Puuhun? Teen parannuksen, rupean partiolaiseksi. Aloita sitten. Opettele tämän kyltin kielto. Metsään ei koskaan saa sytyttää avotulta. Paitsi jos on huolehdittu kaikista tarpeellisista varotoimenpiteistä. Matti, sinun vuorosi esitellä, mitä olet oppinut. Näytä sinä tälle pölkkypäälle, miten kaikkien sääntöjen mukaan tehdään nuotio niin, ettei se vahingoita metsän kasvillisuutta. Kun on löydetty avoin ja paljas paikka, se harjataan puhtaaksi. Matti, nyt riittää. Sitten seuraa vaihe 2. Asetellaan kiviä kehäksi niin, että tuli pysyy kehän sisällä. Sitten etsitään kuivaa puuta, mutta ei minun metsänsuojelujulisteitani. Matti, älä leiki tulella. Tämän hukan opetus menee hukkaan. Minusta tämä on erittäin ruokahalua kiihottava oppitunti. Imartelia. Oh, päästä minut heti paikalla. Mitä sanot? Ei kuulu. Valitan tosiaan.
Matti, tee jotain, auta minua, tule apuun. Oh, tuntuu olevan väliaikainen vika kuulossa. Minä pelastan sinut, Sipi. Päästä minut irti ja heti senkin häijyläinen. Tai muuten en vastaa seurauksista. Voi harmi, etten todellakaan kuule mitä sanot. Roisto, päästä minut. Mitä sanot? Nälkäkö? Ota porkkana. Kenenkään ei pidä väittää, että iso paha susi olisi pitänyt vieraansa nälässä. En voi kylliksi kiittää sinua tästä ihanasta nuotiosta. Kuten näet, hieno hetki, jännittävää. Puu kaatuu! Mikä nyt tuli? Eikö olekaan nälkä? No, minun täytyy nyt lähteä. Näkisitkö, miten pölväskiltä näytät juuri nyt? Onpa kauniita tähtiä tuolla linnunradalla. Nyt, kun Sipi selvisi omasta ongelmastaan, näyttää siltä kuin Topilla, Kipillä ja Eetulla olisi ihan omat ongelmansa. Äiti, mehän olemme puhuneet tästä ja Nyt on kotoa lähdön hetki. meidän on aika lähteä suureen maailmaan. Ennen kuin ollaan liian vanhoja. Lapset, olen pelolla odottanut tätä päivää. Älä itke, äiti. Olemme nyt aikuisia kaneja ja osaamme huolehtia itsestämme. Kyllä me pärjäämme. Luvatkaa, että heti kun löydätte sopivan paikan, johon haluatte jäädä, rupeatte heti rakentamaan taloa, jossa on tukeva katto ja kapea pitkä savupiippu, josta ei pääse sisään. Ja muistakaa ikkunaluukut ja vankka ovi, ettei susi pääse. Muistakaa, susi vaanii aina kaneja. Me tiedetään se. Jokaisella on omat välineet mukana. Tässä on minun. Kätevää. Eikä paina paljon. Ja minun. Kirves ja iso kerä narua. Minä kyllä tarvitsen kunnon työkalut. Siksi otan koko kalupakin. Hei sitten, äiti. Hei, hei. Moi vaan. Moi. Nähdään taas. Työkalupakki painaa liikaa. Työkalut ovat kyllä liian painavia. En jaksa kulkea enää pitemmälle. On pakko jäädä tähän. Täytyy levätä. Hyvä, että satuin jäämään tänne. Juuri sopiva paikka. Noin hyviä kiviäkin. Niistä saa mainiot seivät.
Ja täällä on runsaasti saveakin, jolla ne voi muurata yhteen. Ja puutahan täällä riittää, että saa kunnon katon ja huonekalut taloon. Haha. Tuskin maltan holottaa. Eetu ryhtyi tarmokkaasti talon rakennukseen. Hän kantoi painavia kiviä valitsemalleen paikalle, sekoitti laastia ja vähitellen seinät alkoivat nousta. Hän oli uuttera kani. Jokaisesta kivestä ja laastikerroksesta hän tunsi ylpeyttä ja iloa. Hän työskenteli täsmällisesti ja oppi koko ajan lisää. Sillä aikaa Kipikin löysi levähyspaikan. Eipä hassumpaa. Minä jäänkin tänne. Varmasti. Kipi alkoi myös rakentaa itselleen taloa. Hän katkoi monta sylillistä oksia ja sitoi ne huolellisesti kiinni toisiinsa narulla. 1, 2, 3, 4. Ja nyt sidon narujen päät kerään ja homma on selvä. Ja nyt oksien yli. Ja nyt ei muuta kuin vedän narusta, niin talo nousee. Ja pään kiinnitän tähän ja valmis on. Sillä välin myös Topi oli väsynyt kulkemiseen. Ja nyt veitseni, katsotaan mihin pystyt. Bambumetsikkö. Hienoa, juuri se mitä tarvitsenkin talon rakennukseen. Aloitetaanpa sitten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tämä todistaa, että olen veljiäni nokkelampi. Pelkällä veitsellä olen rakentanut itselleni talon, joka on vankka ja pitää sudet loitolla. Näiden ruokojen raosta ei mahdu edes hyttynen. Kuvitelkaapa, että susi, jolla on kurpitsan muotoinen pää, yrittäisi tunkea sisään. Yrittäköönkin vain. Aha. Olen lahjakas arkkitehti. Voisin rakentaa kartanon. Hyvä. Sopii kuin nakutettu. Kyllä sen pitäisi kestää vaikka mitä. Nyt olen ansainnut hiukan virkistystä. Ei se kania voita, mutta parempaa vihanneskeittokin on kuin ei mitään. No. Mitä minä kuulen? Huilun ääntä. Kuulenko jo ääniä? Jospa se on kutsu päivälliselle. Se on kuin onkin päivälliskutsu. Ihanaa. Osuu juuri vatsahermoihin ja saa ruokahalun valloilleen.
Bravo, hienoa. Osoitti todella hyvää makua. Maukasta. Ehkä tarjoan sinut mykyjen kerran. Ui. Älä suotta hätään. Mihin sinä menet? Hei. Ei mitään tapoja. Paiskataan ovi kiinni nenän edestä. Avaahan nyt! Avaa typeräkani tai minä puhallan talosi nurin. Koetappas vain. Hyvä on, minä varoitin sinua. Pidä hatusta kiinni sitten. Missä sinä olet? On siinä minulla isäntä. Livistää ja jättää vieraan nälkäiseksi. Apua, Kipi, susi jahtaa minua. Tule takaisin, sydämetön otus, ettäs kehtaat. Apua, päästä sisään. Päästä. Nopeasti. Äkkiä sisään, tule. Täällä olemme turvassa. Talo on vahva kuin linna. Tänne susi ei pääse. Apua, mitä tapahtuu? Maanjäristys! Minä täällä. Hukkanen, tulkaa ulos. Hei, leikitään yhdessä. Millaista leikkiä leikkisimme? Minä sidon sinut, panen kypsymään ja sitten syön sinut. Eikö olisi hauskaa? Ratki riemukasta, mutta jätetään nyt väliin. Mitäs tässä on? Vai niin, ovela. Olet niin älykäs, en minä pääse taloosi. Et niin, senkin puhkuja. Minä olen aina nokkelampi kuin sinä, joten häivy vain. Leikitään ensin. Hei, älkää karatko. Mihin te juoksette? Hei, leikki ensin. Eetu, auta! Susi jahtaa, avaa ovi! Pian! Tulkaa sisään! Mitä nyt? Se ryntää suoraan oven läpi. Me hoidamme suden! Katsokaapas tätä. Jos välineeni toimivat kunnolla, susi tulee näkyviin. Näemme herra Hukan ihan kohta. Kaikkea tässä joutuu kärsimään, että saisi silloin tällöin pienen palan purtavaa. Täältä tullaan! Avaa ovi! Ruokavieras on tullut! Kuulette kyllä mitä sanon. Mitäs jos tehtäisiin tämä yksinkertaiseksi meille kaikille? Päästäkää! Sillä lailla. Se oli suden menoa. En ole vielä ryhtynyt iltaruoan laittoon. Niinpä niin, mutta olet niin komea susi, että ajattelin ottaa sinusta kuvan ennen ruokaa. Hienoa, laukaise! Mainiota. Nyt se kyllä uskoi. Turha luullakaan, susi palaa vielä. Sieltä se tulee. Ohjelma 3 valmis. Okei, Papa. nyt sinua odottaa tosi lämmin vastaanotto. Nuo halvatun kanit pitää pistää kuriin. Monikas takka tuli. Ja se toivottaa tervetulleeksi. Hei ystävät, kuulkaa! Kuvittelenko vain vai välttelettekö te minua? Hei herra susi, miellyttääkö näköala? Joo. Katso vähän tarkemmin.
Olkaa hiljaa. Näkyykö nyt paremmin? No, ei oikeastaan. Kyllä pitäisi. Polttaa! Polttaa! Hän näyttää hermostuneelta. Jospa aloitamme kierroksen numero 5. Ahaa, taas tikkaat. 1, 2, 3, 4, 5. Mitä te teitte? Paikalla. Ei. Tämä ei ole minun alani. Auttakaa nyt vähän. No, ei saa puhaltaa. Tänne päin, hyvät naiset ja herrat. Nähkää maineikas iso paha susi, kuuluisa sankari. Kuuluisa kerskailija! Joka kärsii ruokahalun puutteesta. Joo. No pikkujuna, tarina päättyy tähän, on aika palata. Kilauta kelloasi ja tule sitten alas. Täytyy kai lähteä. On se satukirjamaa aikamoinen paikka, mutta en minä siellä tahtoisi asua. Ehkä palaan tässä jonakin päivänä, mutta nyt olen hyvin väsynyt. Pikkujuna päästi minut pälkähästä. Saan pysyä työpaikassani ja kuka tietää, vaikka saisin palkan korotuksenkin. No, hei sitten taas tällä kertaa.